että jutku olisi onnistunut niin sen takia täällä on kuva. Mutta... Näkyy mun jalkoja. No niinku tolleen, boom. Ton osaa kaikki. Mutta mä teen tolleen. Eiku tolleen. Eiku... Mä kävelen pallo käden ja se jaloissani. Sitten katsotaan kukanauran viimeisenä. Kukanauran viimeisenä. Kukanauran viimeisenä mun jutuilla mun jokas vitsi. Eikä se vitsi mun pallo kävellä niinku jalasta ympäri ja menee maahan niin voi kerran. Mä pommin tälle. Hei katsoko, katsoko. Mä pommin tälle. Dun. Dun, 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 dun. Aika siistii. Joo. Voi karsa. Voi karsa. Voi karsa. Ainakin se paisuu niinku 50 000 Sergeroa. Kokista ainakin. Sais... Hyvän... Äitin. Luo. Sori mun tää kuvaus, mutta... Kun oli varmaan oli mitunut mittyvissä videot, niin mä oon vähän niinku nytten palannut taas video actioniin. Mä en oo su kuota videota, kun mun ääni on ollut niin huonosti, mutta... Nyt kun mä vähän sain ääntä vähän paremmaksi, niin... Kehtaa kuvata monta päivää, kun totti kaksi videossa hypöttää ees, kun mä voin... Retrokata! Ei. Niinku... Joo, mä pistänenkin tähän. Mä en edes auta itteeni vielä, tai auton jo. Boom. Elikkä nää temput on just tämmösiä. Kaikki tietää. Ja vaikka Ilari Pro valit varmaan se jos joku olisi täällä, niin silleen vaa, et sä osaa yhtään futista! Sun piti kuvata jotain, mutta kun et osannu mitään. Se joku eksyytäni sit on silleen, what the fuck? Sun pallovideot on ihan veestä! Senkin idiootti! Jos nyt mikä mun tää videon julkaisu into on, kun eilen tuli yksi video. Ja nyt tulee video. Nyt tuli jo toinen video, niin... Se nyt on hyvä sää, niin pystyy tekemään näitä. Aina ei voi proot tehdä näitä. Että semmoista. Vaikka onkin aika paljon kello, niin siltikin. Toivottavasti pidätte, vaikka tästä ei tule yhtä hyvä kuin niistä muista, niin... Niin mä yritän tehdä tästä hyvän vaikka... Vitsillä vaikka... Pitsillä vai? Hilklimpillä. Mutta mä vielä ainakin vähän jotain tässä puputtelen. Hypitä. Mikä tää on sanonut tämmöinen? Pahuksen pallo noin. Olis kiusassa pahuksen pallo. Pallon seikkailut. Pallo ei ikinä halut mennä minnekään. Mutta se käskettiin isolla ja pahalla kirveellä. Olis kiusassa palloilua sarja. Jos te kringitytte räpistä, niin se räppi oli vähän ihan huvilla tehty. En myyt oikeesti räppää. Mä randomilla noin sanat vaan ne pistin. Ei se mennyt pitkään kuin oli. Hyvä. Meneekö ylärimaa? No ei. Mä kuulostaa siltä, että mä joku tuomari, mikä sanoo, että meneekö? Ei mennyt. Tuo on toi ahita, mikä on tuolla. Se ei varmaan tykkää, kun palloa potkitaan. Se ei varmaan nauti ollenkaan. Onnistuukohan tämä? Ei ihan vielä.
pallo. Se menee tuonne. Ei mennyt. Ekalla, mutta ainoana. Kato, meni. Eli tätä kun mä oon sinne ottaa oikeesti. Että potkaisen just tuonne. Niin tälle. Boom. Ei silleen. Kato tölle. Lentää muuten aika mukavasti. Ei ehkä niin mukavasti kuin olisi pitänyt lentää, mutta... No... Se on se meidän niin kuin... Se on se oma puoli. Eikä... Tää on taas pallovideo. Mä en tiedä mitä mä keksin, mutta... Randomia shittiä. Eiks joo? Juu. Moi moi.